Syyskuun loppupäivistä alkaa silakkamarkkinoiden aika, jota kestää tavallisesti lokakuun viimeiselle viikolle asti. Viikkokaupalla on täällä Stora Engesössäkin ahkeroitu merestä saadun saaliin jalostamisessa. Helsingin ja Turun markkinat ovat täältä katsoen tärkeimmät. Markkinamatkaa varten ollaan nyt varustamassa venettä. Lokakuisen päivän aikana on tarkoitus ehtiä Inkoon suojaisaan Baarön salmeen, jossa on aikomus yöpyä. Stora Engesöstä kestää Arsundiin suunnilleen 6 tuntia. Sitten on melkein jo niin pimeää, että täytyy välin nukkua. Purjealusten aikana matka Ahvenanmaan saaristosta Helsinkiin saattoi vastatuulella kestää viikon. Kun on paljon tavaraa, niin että täytyy odottaa, että tuuli tyyntyy ennen kuin pääsee jatkamaan. Alkujaan syysmarkkinoiden yhteydessä olleiden suolasilakkamarkkinoiden perinne on jatkunut vuodesta ja vuosisadasta toiseen nyt jo 4. vuosituhannen ajan. Silakkamarkkinat ovat säiletyn kalan markkinat. Aina 1910-luvulle asti markkinoilla oli hailia eli silakkaa vain suolattuna, mutta sitten markkinoille alkoi tulla myös kilohailista tehtyä maustekalaa. Kaikki veneillä tulleet kalastajat ovat lauantaina kokoontuneet satamalaitoksen tiloihin vene- ja samalla myyntipaikkojen arvontaan. Ilmassa on jännittynyttä odotusta. Millainen arpaonni mahtaa tällä kertaa olla? Hyvä tuuri arvonnassa voi vaikuttaa paljon myynnin onnistumiseen. Venepaikkojen numerointi alkaa kauppatoria lähinnä olevasta kulmauksesta. Siksi numero 1 saanut saa runsaimmat aplodit. Autoilla tulleiden kalastajien myyntipaikat ovat torilla venepaikkojen lähellä. Toripaikan arvan saa nostaa venepaikkojen jälkeen lipunmyyntikioskista. Venepaikkojen arvonnan jälkeen käy satama-altaassa vilinä, kun jokainen kippari koittaa saada veneensä mahdollisimman pian omalle paikalleen. Veneiden sijoittumista ohjaa ja valvoo satamavouti. Veneitä on viime vuosina ollut 50 tienoilla. Ennen purjealusten aikana markkinoilla on ollut vieläkin enemmän veneitä. Vuonna 1901 mainitaan Helsingin silakkamarkkinoilla olleen peräti 107 purtta. Suolattu silakka on edelleenkin silakkamarkkinoiden päätuotteita. Suolaamiseen käytetään suuria noin 1000 litran vetoisia puuammeita, joissa kalat suolautuvat noin 1,5 kuukauden ajan. Koneistaminen on mahdollistanut entistä suurempien verkkomäärien käsittelyn vähällä työvoimalla. Toimeentulo kun on pitänyt hankkia kalasta. Tämä työmuoto on muuttunut paljon. Jos se olisi niin kuin ennen vanhaa vielä, että käsin vedettäisiin ja käsin puristettaisiin silakat, niin nyt on puristuskoneet ja vetokoneet, mikä vetää paattiin. Valmistautuminen kalan viemiseen silakkamarkkinoille alkaa jo keskikesällä, sillä ensimmäiset markkinat Raumalla ja Salossa ovat syyskuun lopulla. Täällä ei ole mitään maanviljelystä lainkaan, kun täällä on pelkkä kalastus. Vakinaiset asukkaat Pyhämaan Pitkäluodossa olivat ja ovat edelleenkin kalastajia. Ikäihmiset muistavat vielä ajan, jolloin kunnollista tieyhteyttä mantereelle ei ollut. Vetokoneen veneeseen vetämät verkkojonot eli jadat selvitetään kaloista pudistuskoneella.
Vaikka suolasilakka on yhä markkinoiden päätuote, viime vuosina on kasvavassa määrin ruvettu valmistamaan monin eri tavoin maustettuja silakkatuotteita, niin sanottua purkkitavaraa. Suolasilakoiksi tulevista kaloista kone poistaa pään ja sisälmykset. Perkauksen jälkeen kalat suolataan suuriin ammeisiin. Kilpailu ostajista on pakottanut kalastajat keksimään yhä uusia silakan maustamisen ja säilömisen muotoja. Silakkaherkkuihin tarvitaan fileerattua kalaa. Sitä varten on nyt jo muutaman vuoden ajan ollut fileerauskoneita, jotka korvaavat täysin vaivalloisen käsityön. Fileerattu silakka kypsyy suolavedessä ruodollista nopeammin. Siksi fileerausta voidaan tehdä vielä pari viikkoa ennen purkitusta. Syksyllä kun markkinat edellä juuri, niin voi viikon suolastakin ruveta pakkaamaan. 250 grammasta purkkiä sitä tehdään paljon, niin siinä on työtä. Kalasäilykepurkit on nykyisin varustettava etiketein ja tarkoin tuoteselostein. Vanhastaan saaristolaiset ovat tuoneet markkinoille suolasilakan ohella palvattua lihaa, villalankoja, kudonnaisia, lampaannahkoja, juustoa, voita ja ahvenanmaalaiset omeniakin. Lampaita on yhä harvemmalla saarella. Veenöissä on vielä niin paljon lampaita, että niillä on taloudellista merkitystä. Veenöön villapaidat ovat laajalti tunnettuja. Tällä hetkellä täällä on talvisin noin 40-50 uhtaa. Ja sitten kun ne ovat karitsoineet, niin täällä on ehkä noin vähän alle 200 lammasta kesän aikana. Steentorpissa Paraisten saaristossa harjoitetaan vielä lampaanhoitoa. Siellä kuten Veenöissäkin saadaan jalostuksen tuloksena monenväristä villaa, josta kudonnaisia tehdään. Mä värjään näitä nahkoja, jos on tarve muuttaa tätä ulkopuolta. Sen voi myös käyttää värjäämättömänä, silloin turkispuoli ulospäin. Lampaan nahoista valmistetaan liivejä, joita myydään muun muassa Turun silakkamarkkinoilla. Saaren kalastajatilalla Pyhämaalla on menossa suolasilakan pakkaaminen puupyttyihin. Ovat kuin silakat suolassa sanonta merkitsee tätä ladontaa seuratessa tiukkaa järjestystä. Silakkapyttyihin pantavan suolaveden väkevyyttä ovat kalastajat testanneet perunalla. Suola sekoitettiin vetteen ja sen täytyy olla merivesi. Ja se täytyisi niin paljon väkevä olla sitten, että se peruna nousi pinnalle. Kovin kauan ei samaa perunaa voinut kokeessa käyttää, koska siihen imeytynyt suolavesi muutti perunan painoa. Ja sitten kun se pakataan uudestaan näihin astioihin, niin siihen tehdään uusi suolavesi. Anderssonin troolivene on menossa Pellingin vesille kilohailin pyyntiin. Kilohailia eli vasbuukia pyydetään täällä 2 aluksen vetämällä pintatroolilla. Emäaluksessa olevasta kaikuluotaimesta nähdään apaja-alueella liikkuvat hailiparvet. Anderssonit ottivat roolin kilohailin pyyntiin vuonna 1959. Sitä ennen kilohailia pyydettiin verkoilla. Okken isä on ollut ammattikalastaja ja on ollut silakkamarkkinoilla mukana. Veto on lähestymässä loppuaan.
Vinssillä troolin peräpussi saatetaan aluksen perän lähelle. Perän kohot ja painona ollut ketjunippu nostetaan alukseen. Peräpussi ohjataan veneen sivulle tyhjentämistä varten. Saalista on kohtalaisen hyvin, ja se on pääasiassa kilohailia. Perää tyhjennetään ensin haavilla laatikoihin ja loppu nostetaan peräpussissa ruumaan. Kun kotiranta on lähellä ja kalaa on tyydyttävästi, palataan kotisatamaan. Se on aina edullisempaa huolata ja maustaa se kaikki kerralla. Monena vuonna on kilohailia jouduttu pyytämään ulkovesiltä. Silloin on säilyttävä kalat merellä, sillä kilohaili on rasvaisena kalana saatava nopeasti säilytyksi. Silakkamarkkinoita varten se on semmoinen 3-4 tynnyriä, ei sen enempää. Saaren talossa on sentään jotain maastakin saatua. Kun siinä on peltohiukan, niin he piljelee hiukasipulasin. Markkinoillekin tulee. Perinteistä maustekalaa purkitetaan myös melko paljon. Miksi sen raaka-aineena käytettävää pientä silakkaa sanotaankaan? Kilohaili, vaspuuki ja sanotaan brislingiksi. Brisling tulee ruotsin kielestä. Tämä kilohaili kestää väkevämmätkin mausteet. Joskus aikaisemmin ei kilohailia täältäkään saatukaan. Silloin maustettiin paljon silakkaa. Silakas on se, että se ei kestä oikein tätä maustamista. Se tahtoo mennä vatta rikki. Kilohailin vähyyden vuoksi on pientä silakkaa kuitenkin silloin tällöin kokeiltu maustekalana. Sturpellingessä ovat kilohailit kypsyneet mausteliemessä purkituskuntoon samaan aikaan kuin Pyhämaallakin. Kilohailin ruotsinkielinen nimitys vasbuk eli terävä vatsa kuvaa hyvin tuota verratonta maustekalaa. Meillä on ollut nyt 3 koko markkinoilla. 150 grammaa, 250 grammaa ja 450 grammaa. Maustekalapurkit ovat käytännön syistä pienikokoisia, sillä maustekala on parhaimmillaan silloin, kun purkin sisältö käytetään lyhyen ajan kuluessa purkin avaamisesta. Pakattaessa purkeista poistetaan näppärästi ilma, jolloin tiiviiseen pakkaukseen jää hieman alipainetta, joka edistää säilymistä. Aukaisun jälkeen ilma alkaa hiljalleen vaikuttaa rasvaisen kalan makuun. Purkittaminen tehdään aivan markkinoiden edellä. Siksi valmiit purkit pakataan suoraan kuljetuslaatikoihin, jotka viedään kylmiöön jäähtymään. Silakkamarkkinoiden tuotevalikoimaan on kauan kuulunut tumma saaristolaisleipä. Iniön Nordqvistit ovat erikoistuneet saaristolaisleivän tekoon. Se on heidän ainoa myyntiartikkelinsa silakkamarkkinoilla. Leipä tehdään perinteisen reseptin mukaan. Tumman värinsä saaristolaisleipä saa siirapista ja maltaista, jotka lämpimässä antavat lisää imelyyttä taikinaan. Alennetut ja siirappivedellä voidellut leivät reijitetään. Jokaiseen leipään pistellään 15 reikää. Saaristolaisleivän valmistamisprosessi kestää pari päivää. Leivät ovat 2 kertaa uunissa. Ensin puoli tuntia ja sitten tunnin jäähdyttämisen jälkeen ne pannaan jälkikypsytykseen. Päivää kohti saadaan valmiiksi vähän yli 100 leipää. Helsinki on itäisin paikka, jossa käydään markkinoilla, ja Uusikaupunki pohjoisin.
5 voideltua leipää on alus- ja päällysleivän välissä foliopakkauksessa. Jälkikypsytys kestää 3 tuntia. Sitten leivät pannaan styrokslaatikoihin. Ennen ne pantiin puutynnyreihin, joissa ne saivat tekeytyä, nukkua yön yli. Sen jälkeen leivät ovat valmiita pakattaviksi markkinoille. Johanssonit kalastavat kotisaarensa Stora Engesöön lähellä. Mitä kalaa on tullut? Eniten silakkaa, mutta muita kalojakin. Lohia, siikaa ja kampelaa. Kilohailista tehdään täälläkin maustekalaa. Pitkälle jalostettujen kalaherkkujen kasvava kysyntä markkinoilla pakottaa kalastajat keksimään jatkuvasti myös uusia valmiita kalaruokia. Niihin tarvitaan paitsi kilohailia ja silakkaa, myös ahventa, lohta ja siikaa. Kalamurekkeen raaka-aineita, ahventa ja siikaa saadaan verkoilla aivan lähivesiltä. Samoilta paikoilta saadaan kampelaa, jota savustettuna viedään Turun markkinoille. Helsingin markkinat ovat savukampelan vienille liian kaukana. Venekunnan 2 jäsentä sekä pyytävät että jalostavat saaliin. Siksi kalaa ei kannata kerralla pyytää enempää kuin pystyy samana päivänä jatkokäsittelemään kotona olevassa jalostamossa. Savustaminen on vanha kampelan valmistustapa. Savukampela on herkullista syötävää ja vain savustettuna kampelaa yleensä kaupataan markkinoilla. Leppäpuista tulee hyvät aromit antava savu. Kalan filerointi alkaa veitsenteroituksesta. Suomukaloja, kuten ahventa ja siikaa, ei voi silakan filerointikoneella käsitellä, sillä niistä poistetaan ruotojen lisäksi myös nahka. Kalamurekkeen raaka-aineena ovat nahattomat fileet, jotka jauhetaan myllyssä hienoksi. Savustuksen loppuvaiheessa pannut tuoreet lepänoksat antavat kaloihin kauniin värin. Kalamurekkeeseen laitetut mausteet sekoittuvat koneen vaivaamana tasaisesti taikinaan. Matkalla kotiin markkinasta, niin silloin on usein aikaa miettiä, että mitä olisi kiva laittaa. Voi mennä vuosia ennen kuin saa niin tehty kuin haluaa. Täytyy laittaa monta kertaa ja maistaa väliin. Silakkamarkkinoilla kalastajat ovat saaneet myydä vain omaa saalistaan. Voiko nykyisin, jos sattuu huono kilohailivuosi, ostaa raaka-ainetta ja myydä valmista maustekalaa omana tuotteena? Markkinoille ei saa tehdä niin. Täytyy pyydystää ja laittaa kaikki itse. Kilohailin valmistamista maustekalaksi kokeiltiin jo viime vuosisadan lopulla. Kilohailia lienee suolattuna ollut markkinoilla jo 1700-luvulla, ja se on hyvän makunsa vuoksi ollut aina suosittu. Se on kyllä vaikea väliin saada kilohaili. Joskus voi olla paljon pikkusilakkaa mukana ja sitten täytyy poimia pois ne hailit sieltä joukosta. Ja se on aika työllistä. Markkinoita edeltävänä torstaina on hyvissä ajoin lähdettävä ajamaan kohti Helsinkiä. Hyvä markkinaväki, bästa marknadsbesökare. Silakkamarkkinat ovat jo yli 200 vuotta olleet helsinkiläisille merkki syksyn kallistumisesta talveen. Muuttolinnut lähtevät, myrskyt ovat kylmänneet meriveden, kala käy pyydyksiin.
Aikoinaan kaupunkilaiset... Yhä vielä on silakkamarkkinoilla nähtävissä vanhaa perinnettä, pitkäaikaista kalastajan ja ostavan asiakkaan välistä kauppatuttavuutta. Joka vuosi mennään markkinoille ostamaan tutulta kalastajalta usein jo ennalta sovittu määrä hänen tuotteitaan. Kesälomiaan saaristossa viettävät kaupunkilaiset luonnollisesti hakivat ja hakevat nytkin kalastajatuttavaltaan hänen valmistamiaan tuotteita. Helsingin syksyisillä suolasilakkamarkkinoilla oli ennen merkitystä myös siksi, että niillä määräytyi suolasilakan hinta suurelle osalle maata. Kalatuotteiden laatua valvotaan markkinoilla tarkasti. Niillä järjestetään nykyisin joka syksy kilpailut maustekala- ja silakkaherkkutuotteille. Kilpailussa menestyminen palkitaan näkyvästi ja se vaikuttaa palkitun tuotteiden menekkiin suotuisasti. Suolasilakka ja maustekala, se on vaspukista tehty ja sitten on tilli, purjosipuli, tomaattisilakkaa, sinappisilakkaa, sitten on suutarelottaa valkosipulisilakkaa. 30 kappale. Missä se on live? Se on inje. Kalastajille silakkamarkkinat ovat paras tilaisuus tavata kauppatuttavien lisäksi toisia kalastajia eri puolilta Suomea. Silakkamarkkinat ovat kalastajalle ja markkinoilla kävijälle odotettu tapahtuma kuin syyskauden vappu.